Oli kaupunki, oli koulu. Olin kerran opettaja. Maapalloa ja kuu kiersi maapalloa. Musta sompi, hieno sompi, hyvä sompi, paikka istu, ojenna kourat, muure sompi. Kuulkaahan, jos en usko itseeni, niin miten oppilaat voivat uskoa minuun? Vai niin, millainen se teidän suunnitelma sitten on? Iski heti semmonen sipi olo ja karvaskaverin refluksi siellä järkäsi tuloaan. Kyykistys supernopeasti ja tulostus. Tein näin ja kuiskasin hänen korvansa salaisuuden. Mutta miten suu mutturistetaan, kun veden tulo voi lakata milloin hyvänsä? Viattomia lapsia, mutta heistä oli tullut vaarallisia. Oli maailman loppu ja minulla oli missio.